Autobotit! Kuten tiedätte, planeettamme on suuressa vaarassa. Mutta ei huolta. Me keksimme varmasti ratkaisun tähän kauheaan kriisiin. Varmistaaksemme kaikkien Autobottien turvallisuuden, meidän on kuitenkin pakko evakuoida Cybertron väliaikaisesti. Jetfire! Selvä! Jetfire kävi uudessa kodissamme ja toi erilaisten ajoneuvojen skannaustietoja. Tämän nimi on paloauto. Optimus Prime, muutaus! Ajattelin teitä skannatessani näitä. Tuo on niin minua, upeaa! Tämä on minun! Hotshot, muuntaudu! Tämä on säätö numero 1. Tästä eteenpäin olemme robotteja valeasuissa.